No niin, nimeni on Anders Blom ja tämä tilaisuus on Turun Paasikiviseuran järjestämä, jossa Turun Paasikiviseuran jäsenet erityisesti on tähän kutsuttu. Haluan todeta kaikille panelisteille ja myös yleisölle, että Eurooppa-foorumia on verkon yli seurannut nyt ennen kuin tämä pääministeriehdokas tentti alkoi, niin yli 3000 yksittäistä henkilöä. Ja mä en tiedä, montako oli nyt juuri tätä tilaisuutta seuraamassa. Kun mä poistuin, niin se oli meidän oman verkon kautta yli 400 kuulijaa. Ja tästäkin saadaan sitten tietoja, paljonko tämän tilaisuuden kuulijoina on. Mutta nämä luvut on moninkertaiset verrattuna viime vuotiseen. Tämän paneelin tarkoituksena on keskustella otsikolla Suomen perinteinen Venäjä-politiikka on menneisyyttä, mitä tilalle. Tehtävä on haastava siksi, että tasavallan presidentti käytti suurlähettiläspäivillä painavan puheenvuoron, jossa hän esitti hyvin pessimistisen käsityksen koko teemasta. Me aloitamme sillä aiheella, jossa täällä olevat dignitäärihenkilöt saavat, olen heitä valmistellut vastaamaan kysymykseen minun suhteeni Venäjään, ja on reilua yleisölle ja panelisteille, että mä lyhyesti sanon itsestäni jotakin. Venäjä on avautunut minulle Turun kaupungin ystävyyskaupunkisuhteen kautta, koska Leningrad oli annettu tekijä silloin, kun aloitin lukiossa, ja olen sitten Turun ystävyyskaupunkisuhteen seurauksena päässyt seuraamaan kehitystä Neuvostoliiton voimien aikana, Neuvostoliiton hajotessa ja sitten myös nykyisen Venäjän aikana, ja olen nähnyt Pietarin läpi tämän Venäjän hallinnon ja politiikan ja talouden kehityksen. Tässä vasemmalla välittömästi vieressäni on entinen Moskovan ja Saksan suurlähetystöstä suurlähettiläänä toiminut René Nyberg, joka on merkittävän uran ulkoasiainministeriössä tehnyt virkamies, ja sittemmin East Office Oy:n perustaja toimitusjohtajana, tuntee myös talouselämää. Erittäin merkittävän ja painavan roolin tähän tuo seikka, että täällä on ulkoministeri Pekka Haavisto, joka on moneen eri otteeseen uransa aikana ollut tekemisissä Venäjään liittyvien kysymysten kanssa. Ja meidän kolmas panelistimme on Li Andersson, opetus- ja kulttuuriministeri, joka on Turun ehdottomasti voimakkain poliitikko siksi, että hänen äänimääränsä eduskuntavaaleissa oli yli 24 000, ja kukaan turkulainen poliitikko ei tällä hetkellä tällaiseen äänimäärään pääse. Katsotaan sitten seuraavissa vaaleissa. Ensimmäinen lämmittelyvaiheen kysymys, niin annetaan se aloitus, kun tässä todettiin, että siihen lienee parhaiten valmistautunut suurlähettiläs Nyberg. Jos René, sinä aloittaisit pohdinnalla, mikä on sinun suhteesi ollut Venäjään, miten sitä luonnehtisit. Pyydän, että me olisimme melko lyhyitä, jotta me pääsemme sitten keskustelemaan, ja sitten me yritämme vielä antaa yleisölle mahdollisuuden puhua tai kysyä. Ole hyvä. Kiitos, puheenjohtaja. Kävin ensimmäistä kertaa Venäjällä 67 opiskelijaporukan kanssa tietenkin Leningradissa. Ryhdyin lukemaan Venäjää valmistuttuani. Tein sitä aika intensiivisesti. Vietin 2 kesää Leningradissa venäjän kielen intensiivikursseilla, semmoisia 2 kuukauden rupeamia. Ja kun mä pyrin ja pääsin ulkoministeriöön, ja minut lähetettiin Moskovaan 73 nuorena avustajana, niin mä puhuin sitä aika hyvin jo.
Siis mä puhuin sitä, se ei ollut aina kovin eleganttia, mutta mä puhuin sitä aika hyvin ja pärjäsin. Ja sen merkitys tietenkin oli aivan ratkaiseva, koska heti kun sä pystyt puhumaan asemamaan kieltä, niin kaikki niin kontaktien luontevuus lisääntyy. Eli se on oikeastaan mun lähtökohtani. Mutta samalla mä opin hyvin varhain, neuvostoaikana jo, sen, että neuvostojärjestelmä perustuu valheeseen ja väkivaltaan. Ja se oli asia, joka piti vain ymmärtää, se piti sisäistää, sitä ei voinut verbaalisti selittää, sä et voinut käyttää sitä, sanoa sitä niin kuin minä sen tänä päivänä sanon, mutta se oli hyvä muistaa. Ja tosiasia on tietenkin se, että Venäjän järjestelmä tänä päivänä ei ole tässä suhteessa muuttunut. Se myöskin perustuu valheeseen ja väkivaltaan. Ja samalla mä opin myöskin sen, ja mä pidän siitä yhä kiinni, että Venäjään pitää suhtautua varovaisesti. Ja tietyllä tavalla siis Venäjään pitää siis myöskin suhtautua, pitää olla myöskin varuillaan. Anna-Leena Laurén, mainio Hufvudstadsbladetin ja Dagens Nyheterin kirjeenvaihtaja, joka asuu nykyisin Pietarissa, niin julkaisi tuossa vuoden vaihteessa kirjan, joka suomennettuna kirjan nimi oli Samettidiktatuuri. Mä arvioin sen Hufvudstadsbladetissa ja pidän sitä aivan loistavana kirjana, mutta täytyy vaan sanoa, että tämä sametti-sana ei enää heijasta kyllä sitä, mitä Venäjä tänä päivänä on. Putinin Venäjä on julma. Ja tämä julmuus on asia, joka on hyvä pitää mielessä. Tosin Stalinin aikaisiin niskalaukauksiin ei ole vielä palattu. Kiitoksia. Sitten ulkoministeri Pekka Haavisto. Kiitos. Ja hauska olla Turussa Eurooppa-foorumissa ja täällä Paasikivi-seuran tilaisuudessa. Olin joskus miettinyt, että minkälaisen kuva Venäjästä lapsuudessa sai ja mistä asioista puhuttiin. Tietysti siihen vaikutti oman isäni perhe, oli evakkoperhe Viipurista ja evakkomatka ja kodin menetys. Ja nämä asiat tietysti vaikutti siihen, mutta sitten isäni puolelta isoäiti muisteli sitä, miten kasakoita heitettiin kivillä Helsingissä ja sitten mentiin semmoisiin porttikonkeihin, joihin he eivät päässeet hevosilla, niin matalin porttikonkeihin piiloon. Ja isäni kertoi, miten valvontakomission koppalakkeja heitettiin lumipalloilla ja muuta. Tämä oli niin kuin lapsuuteni Venäjä, se oli etäinen, pelottava ja tämän tyyppinen. Sitten oma Venäjäni alkoi ehkä aktiivisesti vuonna 1986, kun menin Pietariin tapaamaan uusia nousevia ympäristöliikkeitä Venäjällä ja voi sanoa, että jäin koukkuun tähän venäläiseen kansalaisyhteiskuntaan ja kaikkiin niihin ihmisiin ja siihen aktiviteetteihin, joita sitten alkoi pikkuhiljaa tämän Gorbatšovin Jeltsinin kauden aikana ilmestyä. Mun oma tukikohtani oli usein Marian kirkko Pietarissa, entinen tai nykyinenkin sitten suomalaisten rakentama kirkko, jossa silloin toimi Dombri Rodi, luontotalo ja hyvin tällaisia vapailla ajatuksilla toimivia liikkeitä, ihmisoikeusliikkeitä, ympäristöliikkeitä. Venäjän Greenpeacein synty. Järjestimme vuonna 1992 suuren ympäristötapahtuma, jossa olin Matti Vanhasen kanssa co-chairina tai kanssapuheenjohtajana sitten venäläisen Pietarin kaupunginhallinnon kanssa. Ja tästä on jäänyt mulle sellainen muutoksen mahdollisuus aina mieleen, että se ei ollutkaan enää se pelottava tai hidas tai jähmettynyt bresneviläinen Venäjä, vaan jotain alkoi tapahtua. Ihmiset alkoivat ottaa aloitteen omiin käsinsä. Ja sehän ei tapahtunut vain Pietarissa ja Moskovassa, vaan hyvin monilla alueilla. Tapasin näitä yli 200 kaupungissa, oli tällaisia ympäristöryhmiä, usein ihmisoikeusryhmiä. Kävin myöskin Venäjän Amnestin, muistaakseni perustavassa kokouksessa Voronesissa. Siellä vertailivat Amnesty ja ihmisoikeusaktivistit vankeustuomioidensa pituutta. Kuka oli istunut mitenkin kauan vankilassa ja näille nuorille noviseille sanottiin, että et ole mitään, kun et ole ollut vankilassa ja näin poispäin. Tämä on se Venäjä ja se Venäjäkuva, johon olen sitten niin aikuisiällä kasvanut. Ja täytyy sanoa, että kun tapasin ulkoministeri Lavrovia reilu vuosi sitten Pietarissa ja oli aika kova ja vaikea keskustelu hänen kanssaan, niin sitten tapasin sen jälkeen Pietarin kaupungin johtoa ja kerroin näistä omista Pietarin kontakteista, Marian kirkosta, ympäristöseminaareista, niin jollain tavallahan siinä syntyi sellainen yhteisymmärrys, että hetkinen, että tehän olette olla aktiivinen täällä, täällä on tapahtunut asioita, tunnette kansalaisjärjestöjä ja näin poispäin. Ja uskon, että siinä on tässä läheisyydessä on kuitenkin myös semmoinen mahdollisuus
nimenomaan tämän kansalaisyhteiskunnan tukeen. Ja tänä päivänähän tämä joukko tarvitsee enemmän tukea kuin koskaan. Kiitoksia. Li Andersson, ole hyvä. Joo, kiitoksia. Mulle, että mun oman Venäjän suhteen alkupiste oli, kun mä olin 14 ja aloitin venäjän kielen opinnot turkulaisessa yläkoulussa, mikä ei ollut järin suosittu tai yleinen valinta ruotsinkielisissä kouluissa, mutta saatiin haalimalla hallittua kasaan se vähimmäismäärä opiskelijoita, mitä vaadittiin, jotta venäjän kielen opinnot 8. luokalla sai aloittaa, ja osa meistä sitten jatkoimme niitä opintoja sen jälkeen. Ennen kuin mä lähdin politiikkaan, niin opiskelin Åbo Akademiissa pääaineenani kansainvälistä oikeutta ja sen pitkänä sivuaineena venäjän kieli ja kulttuuri. Hieno yhdistelmä, jonka avulla sitten myöskin sain matkustaa ja viettää vähän pidempi aika myöskin myös Tverissä, johon kaikki Suomen venäjän kielen opiskelijat lähetetään kieliharjoitteluun. Ja totta kai se venäjän suhde aika paljon näiden matkojen ja ihmisten kautta on värittynyt, ja myöskin sen kautta, että on saanut lukea venäläisiä kirjailijoita alkuperäiskielellä, joka on niin kuin itsessään aikamoinen elämys. Mutta myöskin näiden, voi sanoa näin, että mitään illusioita Venäjästä minulla ei koskaan ollut. Kansainvälisen oikeuden opintojen kautta päädyin muun muassa Ruotsiin ihmisoikeusjärjestöön työharjoitteluun jo vuonna 2010, jossa oli sitten näin laajempi konferenssi, jonka järjestely vastuussa olin, ja sinne oli sitten kutsuttu ihmisoikeustaistelijoita, kansalaisyhteiskunnan toimijoita Venäjältä, jotka jo silloin kyllä kertoivat Venäjän hallinnon tavasta suhtautua toisin ajattelijoihin, ihmisoikeuksiin ja kansalaisyhteiskuntaan. Eli suhteessa niin kuin Venäjän politiikkaan, niin mun lähestymistapa on myös ollut vähän samantyyppinen kuin mitä Pekalla tässä, eli enemmän sitten nähnyt ja tarkastellut sitä näiden kansalaisyhteiskunnan toimijoiden kautta. Kiitoksia. Nyt me olemme saaneet tämmöisen verryttelykierroksen tehdyksi. Mun tulkintani tästä on se, että me kaikki kuitenkin olemme eläneet aikaa, jossa tähän Suomen viralliseen liturgiaan on kuulunut hyvin paljon hyvien naapurissuhteiden määritystä, ja tämäkin seura on, jos sen historiaa tarkastelee, niin kyllästetty puhujilla, jotka ovat analysoineet tätä suhdetta aivan uuden, siis tämän vanhan paradigman kautta. Se, mihin me nyt menemme, koska me olemme suorittaneet pienen äänen avauksen, on se todellisuus, jota nyt vähän raotettiin. Oma hypoteesini, josta haluan, että me käymme vakavan keskustelun, on se, että ja eikä se ole vain minun hypoteesini, vaan kyllä se tulee tuon presidentin puheesta suurlähettiläspäivillä. Meillä on edessämme ilmeisesti hyvin suuri paradigman muutos, kun me pohdimme suhdettamme Venäjään. Me tiedämme Venäjästä naapureina hyvin paljon, mutta onko meillä siitä yhteistä käsitystä kuinka todella merkittävästä asiasta nyt, kun ajattelemme koko yhteiskunnan tulevaa kehitystä, sikäli kun me voimme sitä ennakoida, ja mikäli meidän NATO-jäsenyyshakemuksemme tulee, niin kuin uskon ja toivon, hyväksytyksi, niin mitä se tulee merkitsemään meidän Venäjä-ajattelussamme ja tässä yhteiskunnan paradigman muutoksessa. Kuka haluaa avata pelin? No ministeri Haavisto. Ehkä jos jonkun sanan tästä ajattelusta sanoo, niin tietysti nyt on yksi trendi, jota keskustelussa on se, että mietitään, kuka oli oikeassa, kuka oli väärässä, kuka arvioi realistisesti, kuka epärealistisesti. Ja itse ajattelen aina historiasta niin, että pisteestä A pisteisiin B, C, D, E on monia eri mahdollisuuksia, ja emme pysty niin kuin arvaamaan, veikkaamaan tai ennustamaan, niin kuin on nähty Venäjän kehitystä. Silloin kun oli tämä pysähtynyt Brezhneviläisyys, ajateltiin, että se on ikuisesti, oli hyvin harvoja tutkijoita, jotka sanoivat, että se tulee murtumaan. Se kuulostaisi vähän, että Neuvostoliitto luhistuisi tai kaatuisi, sehän oli vähän outo, rohkea ajatus, joitakin sellaisia oli, ja kuitenkin näin tapahtui. Ja nyt tavallaan
kysymys siitä Putinin ajan jälkeisestä Venäjästä on tietysti samanlainen spekulaatio, että jos valta vaihtuu, jota jotkut toivovat ja jotkut advokoivat, tuleeko Putin 2 lisää samaa, tuleeko vielä pahempaa jonkinlainen sotilasdiktatuurimalli vai tulisiko demokraattinen ja länsimielinen lähempänä länttä oleva ajattelutapa. Tämä on erittäin vaikea sanoa ja ikään kuin kaikkiin näihin mahdollisuuksiin pitää mielessä varustautua, mitä ne Suomelle merkitsevät. Mutta ehkä otan yhden näkökulman, joka on tämä Euroopan turvallisuus, joka ei ole vain tätä Suomen ja Venäjän välisen rajan turvallisuutta. Suomi on halunnut ja saanut puheenjohtajuuden Etyjiin vuonna 2025. Se on Etyjin 50-vuotisjuhla. Me tietysti silloin, kun sitä lähdimme hakemaan, ajattelimme ehkä vähän toisenlaista Eurooppaa, mutta nyt olemme tässä Euroopassa. Euroopan turvallisuusrakenteethan ovat luhistuneet Venäjän hyökättyä Ukrainaan. Meillä ei ole enää toimivaa järjestelmää estää väkivaltaa Euroopassa. Siihen ei riittänyt YK:n arvovalta, siihen ei ole riittänyt Etyjin toiminta. Ja kun alamme rakentaa uutta eurooppalaista turvallisuutta, niin nämä kokemukset, joita meillä tästä tilanteesta on, tulevat mukaan siihen. Venäjähän on puhunut Euroopan turvallisuudesta pitkään itse esitellyt erilaisia malleja sen uudistamiseksi, mutta nyt se toiminta menee kokonaan toiseen suuntaan. Ja jos haluamme elää rauhan aikaa Euroopassa, meillä täytyy olla mekanismeja tulevaisuudessa rauhan ylläpitämiseksi. Ja tämä on niin kuin valtavan suuri haaste. Nyt kaikki toiminta koskee siihen, että tuetaan Ukrainaa, tuetaan hyökkäyksen kohteeksi joutunutta maata niin, että se selviäisi tästä hyökkäyksestä toivottavasti mahdollisimman vähin vaurioin ja pystyisi palauttamaan rajansa. Mutta sen jälkeen tulee tämä iso kysymys koko Euroopan turvallisuudesta. Ja se ei ole vain meidän kysymys, vaan kaikkien eurooppalaisten kysymys. Li, ole hyvä. Joo, jos mä jatkan tästä, tämmöinen jälkiviisastelu ei ole kovin älyllisesti rehellistä aina. On samaa mieltä Pekan kanssa siitä, mutta ehkä tämä yksi asia, mitä mun mielestä olisi syytä kyllä Suomessa ajatella näin jälkeenpäin, on se, että minun mielestäni täällä ei oltu riittävän kiinnostuneita siitä Putinin hallinnon julmuudesta silloin, kun se julmuus kohdistui venäläisiin ja venäläisiin vähemmistöihin, esimerkiksi sukupuoli- ja seksuaalivähemmistöjen asemaa, joka kauan nosti esille, jotka kaikki ikään kuin olivat merkkejä siitä, minkälainen tämä hallinto on. Täällä on merkkejä tällaisesta autoritaarisesta ajattelusta, mutta vielä tässä vaiheessa ikään kuin tähän ei niin kuin suhtauduttu ehkä asian vaativalla vakavuudella, ei täällä eikä muuallakaan, vaan ajateltiin, että ei niin kuin kuulu näihin meidän hyvin naapurussuhteisiin tai niiden puitteissa niin kuin käsiteltäviin asioihin. Sitten mitä tulee tähän tulevaan, niin kuin Pekkakin totesi, niin on aika vaikea vastata tähän kysymykseen, mitä tilalle. Sanoin kanssapanelisteille ennen kuin noustiin lavalle, että toivottavasti heillä on viisaita vastauksia, koska minulle tämä näyttää aika sumealta tällä hetkellä. Helppo vastaushan on se, että se mitä Suomelle tulee tilalle, hän on suhteet muihin Pohjoismaihin, NATO-jäsenyys, Euroopan unionin niin kuin tiivistävä yhteistyö, että ikään kuin tilalle tulee fokuksen siirtyminen enemmän niin kuin tähän läntiseen yhteistyöhön ja näihin uusiin turvallisuusyhteistyöhön, mitä Naton puitteissa tullaan tekemään. Se, mitä tulee tilalle meidän niin kuin Venäjä-suhteissa, kaikki se optimismi, mikä mulla on ollut, on asiantuntija toisensa jälkeen niin kuin tappanut tässä, kun on todennut vaikkapa niin, että Venäjän suhteen on aina oletettu, että ne nuoret ikäpolvet tulee ja asiat muuttuu. Mutta maassa ei ole ollut demokratiaa koskaan, ei ollut tsaarin aikana, ei ollut Neuvostoliiton aikana, ei ole ollut Putinin aikana. Ja se tavallaan kuvastaa myöskin sen muutoksen vaikeutta siinä isossa maassa, kun ei ole olemassa niin kuin sellaisia rakenteita, jonka pohjalta rakentaa toimivaa normaalia kansalaisyhteiskuntaa, riippumatonta mediaa, puoluejärjestelmää, kaikkia niin kuin niitä piirteitä, mitä sen siihen niin kuin vallan ja politiikan vaihtumiseen pitäisi kuulua ja sisältyä. Välttämättömät asiathan pitää hoitaa myös jatkossa. Itse toivon, että siihen sisällytetään myöskin ympäristö- ja ilmastoyhteistyö, jossa meillä ei ole aikaa odottaa parempia aikoja tai vallan vaihtumista, että jonkunlainen tapa ikään kuin niitä asioita asiallisesti hoitaa pitää löytyä. Ja noin muuten en tiedä, voidaanko täällä paljon muuta tehdä kuin pyrkiä tukemaan niitä, jotka toimivat demokratian eteen siellä. Muistaen sen, että meillä on aika rajalliset välineet niin kuin sen työn tekemiseksi täältä käsin.
René Nyberg. Jos mä jatkan tuosta, mihin ministeri Andersson lopetti, niin se oikeastaan se avainsana Venäjän kohdalla on oikeusvaltio. Venäjä ei ole koskaan ollut oikeusvaltio. Demokratia ei käsitteenä ole käyttökelpoinen, kun puhutaan Venäjästä. Muistamme tässä 2000-luvun puolivälissä niin mies nimeltään Surkov, joka oli silloin Putinin tärkeä neuvonantaja, joka nyt on syrjäytetty, niin hän kehitti ilmaisun suvereeni demokratia. No, sehän ei ollut yhtään mitään. Toisin sanoen se on tyhjä käsite silloin, kun ollaan maassa, joka ei ole oikeusvaltio. Oikeastaan siis tämän nyt nopean kehityksen, joka vastaan alulla, niin tärkeimpiä asioita Suomen kannalta on ollut tietenkin vahva suhde Yhdysvaltoihin. Tuossa pääministerien puoluejohtajan keskustelussa sana Yhdysvallat ei mainittu kuin 2 kertaa. Yhdysvaltain merkitys on aivan ratkaiseva. Kellään ei ole sellaista sotilaallista voimaa, kukaan ei ole sillä tavalla sotilaallisesti ollut Ukrainan tukena kuin Yhdysvallat. Mutta oikeastaan tämän reaktio siihen, mitä Ukrainassa on tapahtunut, mitä on tapahtunut siellä, kun Putin hyökkäsi Ukrainaan, on erät on pettyneitä, toiset ovat yllättyneitä. Mä kuulun itse niihin, jotka oli yllättyneitä. Mä istuin A-studiossa 2 päivää ennen hyökkäystä ja totesin, että en usko, että tulee sota. Ja sitten totesin, että jos tulee sota, niin sitä tulee pieni voittoisa sota ja pojat tulevat kotiin jouluksi. Ja sanoin, että jos tulee sota, sitä tulee verilöyly. Ja niinhän se sitten sota syttyi. Mutta oikeastaan se suurin yllätys oli se, että Venäjä lähti sotaan. Ylipäällikkö, eli Vladimir Vladimirovich Putin, lähti sotaan kuuntelematta omia talousihmisiä. Hän lähti sotaan, joka aliarvioi paitsi tietenkin vastustajan, ja aliarvioi lännen reaktion, todella aliarvioi lännen reaktion, niin hän lähti sotaan ymmärtämättä, että Venäjän asevoimat, niin kuin koko Venäjän teollisuus, on valtavan riippuvainen lännestä. Eli ymmärtämättä sitä, kuinka pitkälle ja kuinka syvästi Venäjä näiden 30 vuoden aikana on integroitunut maailmantalouteen. Ja kaikki ne hienot ohjukset, joita esitellään, strategisia ydinaseita varten kiitetyt ohjukset, kaikki jopa panssarivaunut toimivat komponenteilla, jotka tulevat joko Taiwanista tai Euroopasta tai Yhdysvalloista. Eli tämä on oikeastaan se suurin yllätys. Ja toinen tietenkin myöskin siis Venäjän asevoimien ponnettomuus, kyberoperaatioiden heikkous. Mutta siis tämä pettymys on tietenkin semmoinen asia, joka on hyvin luonnollinen reaktio. Sillä kanssakäyminen Venäjän kanssa on ollut meille itsestään selvää luontevaa ja ollut erittäin tuottoisa meidän taloudellisesti. Ja täytyy muistaa, että siis jo pelkästään se, että raja avautui silloin 90-luvun alussa, oli aivan valtava muutos siihen, mitä Neuvostoliiton aikana oli. Siis sitä paitsi suljettu raja on anomalia. Rajan avautuminen oli merkittävä. Täytyy muistaa, että merkittävin asia, joka on luonut venäläisissä myönteisen kuvan Suomesta, perustuu nimenomaan matkustamiseen. Mutta meillä on niin voimakkaasti tilanne muuttunut, ja tuossa puolueen puheenjohtaja keskustelussa niin lyötiin Saksaa aika tavalla. Tosiasia on se, että me ajattelimme aivan samalla tavalla kuin Saksa. Mekin lähdimme Wandel durch Handel. Me lähdimme siitä, että käymällä kauppaa meillä on mahdollisuus vaikuttaa siihen, että Venäjä kehittyy myönteisen suuntaan, meidän mielestä myönteisen, meidän suuntaamme. Ottaisin tässä niin kuin puolustaisin Saksaa. Saksalla oli mielessä se historiallinen sovinto, jonka ne olivat sodan jälkeen saaneet tehneet Ranskan kanssa unohtamatta Puolaa, joka on ehkä vielä vaikeampi ja monella tapaa vielä vaativampi tehtävä ollut Saksalle. Tällä tavalla siis ei meidän linjaamme poikennut, paitsi se poikkesi 2 asiassa. Meillä on toinen historiallinen tausta. Meillä on vahva sotilaallinen perinne. Me olemme itse asiassa ylpeitä siitä, että me kykenimme talvisodassa ja jatkosodassa pysäyttämään puna-armeijan, unohtamatta tietenkään sitten 1944 myöskin Saksan osuutta siinä. Ja me myöskin
myöskin meillä on, meidän suhde asevoimiin on luonteva. Saksan kohdalla tämä on siis totaalisella tavalla erilainen. Täytyy niin kuin ymmärtää siis, että tämä on yksi se suurimpia eroja Saksan kanssa, mutta muuten me olimme kovasti samoilla linjoilla. Mä kommentoin vähän tätä suvereeni demokratia käsitettä, koska se, mihin ministeri Andersson viittasi, Venäjällä on ollut aina sama hallinnollinen tai poliittinen perinne, eli se valta menee ylhäältä alas. Tsaari sai valtansa Jumalalta, ja se sama ajatus on mennyt läpi Neuvostoliiton kommunistisessa puolueessa, ja nyt se menee tämän päivän Venäjän federaation presidentin hallinnossa. Tämä vallan vertikaali. Ja mä muistutan, kun ollaan Turussa, niin silloin kun Turun yliopistoa lähdettiin perustamaan, niin siitä on erittäin hyvä kirja, jonka on tehnyt professori Soikkanen, jossa käytiin hakemassa Venäjältä malleja, miten yliopistot on menneet, ja oli ihan hiuskarvan varassa, että ei olisi perustettu tänne keisarillista yliopistoa. Ei, tänne ei perustettu sellaista, vaan vapaan kansan lahja vapaalle tieteelle tuli, eli valta, joka lähtee meiltä niin kuin kansan riveistä. Se on merkittävä asia, ja tämä suvereeni demokratiahan on tulkinta siitä, että Venäjä ei kunnioita kansainvälistä lainsäädäntöä ennen omaa lainsäädäntöä, eli että se oma lainsäädäntö menee sen edelle. Eli he kokevat sen suvereniteetin tällaisena. No, tämä on tällaista käsitteen käsittelyä, mutta mennään syvemmälle tähän teemaan, ja jos me nyt tältä pohjalta, mitä olemme tässä vaiheessa analysoineet, niin minkälaista kompetenssia te kuvittelette, että me suomalaiset voisimme antaa eurooppalaisille kollegoille, ystäville ja veljesvaltioille Euroopan unionin ja Naton sisällä siitä, mitä tiedämme Venäjästä tai mitä osaamme? Mitä ominaisuuksia tai kypkyjä, niin kuin puolustusvoimissa sanotaan, mitä tällaista kompetenssia me tuomme? Ministeri Haavisto. No, ehkä vielä tähän keskusteluun, jota tässä käydään. Mä muistan jo aikanaan eduskunnan ulkoasiainvaliokunnassa käytiin paljon keskustelua, että onko Venäjä aina samanlainen. Onko joku ikiaikainen Venäjä, johon kuuluu tietyt piirteet. Ja itse vähän vastustan tämmöistä deterministista ajattelua, että meillä on monia suomalaisia sananlaskuja, jotka tätä ilmiötä kuvaavat, enkä vitsi niitä tässä toistaa, mutta se jollain tavalla sulkee tämän kehityksen ja muutoksen mahdollisuuden pois. Ja varmaan suurvaltaan sisältyy aina tiettyjä piirteitä, jos katsomme Kiinaa, miksei Yhdysvaltojakin, Venäjää, suurvaltojen käyttäytymiseen, ja se saattaa liittyä tähän suvereenisuuden tunteeseen, joka on monilla suurvalloilla yhteistä. Mutta juuri näihin asioihin viitaten, mitä tässä puhuttiin Venäjän demokraattista liikkeestä, kansalaisyhteiskunnasta, ihmisten ajattelusta, niin kyllä siellä aika paljon on myöskin muutosta ja muuttuneita. Ja oikeastaan kun katsoo historiaan tätä polveilua, niin itse ajattelen, että Venäjä muuttuu välillä, menee taaksepäin, välillä eteenpäin, ja tällaisen muuttuva Venäjä vieressä tavallaan olemme. Tämä kuvastaa myöskin sitä, kun ajatellaan meidän puolustusta ja varustautumistamme. Nyt kritisoidaan sitä, että kylmän sodan jälkeen vähennettiin puolustusmäärärahoja. Albania taisi olla ainoa, joka ei heti vähentänyt. Olisiko ollut niin kuin optimi, että täällä sisukas Suomi varustautuu kaikkein pahimpaan, vaikka muualla etenee liennytys ja näin poispäin. Eihän siinä olisi ollut mitään järkeä. Vaan eletään ajassa silloin, kun Eurooppa muuttui rauhallisemmaksi, jännitteet vähenivät, oli aivan loogista, että silloin painopiste siirtyi muihin asioihin. Ja kun jännitteet lisääntyvät, kasvavat, täytyy katsoa tätä repertuaria. Siihen liittyy nyt NATO-jäsenyytemme, jota olemme pitäneet sieltä 90-luvusta asti. Kellään muulla ei tätä ole ollut, mutta meillä on ollut tämä NATO-optio, ja sehän on ollut sellainen ajatus, että jos turvallisuusympäristömme muuttuu, harkitsemme myös sitä mahdollisuutta, että liittyisimme NATOon. No, se muuttui,
ja käytimme tätä mahdollisuutta ja saimme vielä ruotsalaisetkin mukaan ilman NATO-optiota. Heillä ei sitä kai koskaan samassa mitassa ollut, mutta tämä osoittaa minusta sitä, että liikutaan tässä ajassa, reagoidaan niihin uhkiin, joita nähdään. Mutta samaa mieltä Li Anderssonin kanssa, että ehkä ihmisoikeusasioihin ei kiinnitetty tarpeeksi huomiota tai näihin kansalaisjärjestöjen esiin tuomiin huoliin. Ja toinen varmasti, joka nyt on noussut viime aikoina keskusteluun, että Krimin miehitys 2014, reagoitiinko tarpeeksi vahvasti. Mutta tietysti muistan myös ne eurooppalaiset keskustelut, jotka olivat tavattoman vaikeita, että millä tasolla tulee sanktioita, miten paljon reagoidaan. Ja juuri nämä toiset asiat myöskin painovat vaakakupissa Venäjällä. Esimerkiksi ilmastokeskustelu on vasta viime vuosina tullut siihen johtopäätökseen, että ilmastonmuutos ei olekaan hyödyllinen Venäjälle, vaan siellä ikirouta sulaa ja öljyputket katkeavat. Ja ulkoministeri Lavrov pari vuotta sitten sanoi, että he ovat vihdoin saaneet tiedemiehensä uskomaan, että ilmastonmuutos on todellinen. Että heillä on ollut täystyö poliitikkoina puskea tätä asiaa. Ja kun tiedemiehet ovat nyt tulleet siihen tulokseen, niin Venäjä on valmis tekemään ilmastoinvestointeja ja jopa nostamaan niitä ydinjätteitä, joita ovat dumpanneet sinne arktiselle merelle. Ja tämä on kyllä suuri kysymys meille, miten jatkossa näiden asioiden, jotka liittyvät suoraan meidän turvallisuuteemme, miten toimitaan, mitä tehdään. Kiitos. Sitten ministeri Andersson. Joo, tämä oli mielenkiintoista pohdintaa Pekalta, joka selvästi on vähän optimistisempi kuin minä tästä deterministista tavasta niin kuin käsitellä Venäjää, että onko se aina ollut samanlainen ja tulee aina olemaan. Ja totta kai niin kuin on tärkeää, että mekin ikään kuin säilytämme niin kuin uskoa siihen ja niihin toimijoihin, jotka siellä sitä muutosta yrittää saada aikaiseksi, mutta toisaalta pidän myöskin tärkeänä ymmärtää, millä tavalla se yhteiskunta eroaa siitä, mihin me ollaan totuttu täällä tai totuttu niin kuin muualla Euroopassa, koska se antaa myöskin vastauksia sille, kun näihin kysymyksiin siitä, että miksi Venäjä toimii niin kuin toimii, mitä vielä venäläiset itse ovat näistä asioista. Eli että kaikki tällaiset niin kuin olennaiset oikeusvaltion tai toimivan demokratian piirteet, jotka sieltä puuttuu, joka myöskin vaikuttaa siihen kansan omaan asemoitumiseen. Muistan edes vanhempi mies, joka siellä Tverin yliopistolla oli varmaan koko ikänsä palvellut siinä, että oli opettanut venäjän kieltä ulkomaalaisille opiskelijoille aika erityyppisten hallintojen aikana, niin kun siellä kaksikymppiset suomalaiset kyseli jotain kysymyksiä liittyen, en muista enää oppositioon vai mikä se oli, ja hän vaan totesi mulle näin, että teidän pitää ymmärtää, tämä on niin iso maa, täällä asuu 144 miljoonaa ihmistä, että ei tätä voi hallita demokratialla. Se oli niin kuin hänen tavallaan lähestymistapansa siihen, että tavallaan tämmöinen, niin kuin, että miten tämä historia ja niin kuin tämä pitkään jatkunut erilaisten niin kuin valta ylhäältä alas, että miten se on vaikuttanut siihen ihmisten asenteisiin ja henkeen, jotenkin usko siihen niin kuin kansan mahdollisuuksiin muuttaa asioita, niin mä pidän tärkeänä, että me niin kuin ymmärretään myöskin tätä. Kun me käsitellään Venäjää. Sitten tähän kysymykseen siitä, minkälaista kompetenssia Suomi tuo. Minulla on ristiriitainen suhtautuminen tähän, koska en tiedä, onko suomalaiset sitten, minun mielestäni suomalaiset eivät ole mitenkään erityisen hyviä Venäjä-asiantuntijoita, tai että me ikään kuin kaikki voisimme sanoa osaavamme jotain Venäjästä toisin kuin ne toimijat muissa maissa, joilla myöskin paljon, tässä mainittiin Saksaa, joilla on niin kuin paljon kompetenssia ja omaa kokemusta ja niin kuin syventymisyyttä siihen venäläiseen kieleen ja yhteiskuntaan ja historiaan. Mutta se, mistä suomalaisilla on kokemus, liittyy tämmöiseen niin kuin käytännön kanssa käymiseen, siis asioiden hoitamiseen, jos miettii sitä yhteistyötä, mikä meillä on ollut eri kaupunkien välillä tai rajalla, jossa on niin kuin pitkään kuitenkin ylläpidetty niin kuin tällaista kanssakäymistä, jota me tullaan tarvitsemaan kyllä jossain vaiheessa. Ja mä taas palaan niin kuin näihin ympäristö- ja ilmastokysymyksiin ja, tai tiettyihin niin kuin turvallisuuteen liittyviin kysymyksiin, jossa tällaista hyvin niin kuin pragmaattista lähestymistapaa ja jonkunlaista yhteistyösuhdetta kyllä tullaan tarvitsemaan ennen kuin tämä valta on vaihtunut tai politiikka vaihtunut toisenlaiseksi. René Nyberg. Minä olen erittäin iloinen siitä, että Suomen hallituksessa on ministeri, joka puhuu venäjää. Yhä sitä mieltä, että demokratia on hötöä, kun me puhumme Venäjästä. Sen takia mä korostan oikeusvaltiota. Oikeusvaltiohan on
aika yksiselitteinen käsite. Kaikki ovat lain edessä samanarvoisia, ja näin ei Venäjällä ole eikä ole ollut. Sen sijaan mä en pidä pessimismi optimismista. Mä en näe, että me pystymme siis puhumaan tämän päivän Venäjästä ja siitä, mitä on tulossa näillä käsitteillä. Kun valta vaihtuu Venäjällä, historia on oikeastaan se ainoa, johon me voidaan nojata, kun valta vaihtuu Venäjällä, se ei koskaan tapahdu pelkkänä pihahduksena. 90, siis Neuvostoliiton hajoaminen on täydellinen poikkeus, mutta tosiasiassa sekään ei ole poikkeus, koska se oli veretön. Se sota, se veri vuotaa nyt. Venäjän hyökkäys Ukrainaan on Neuvostoliiton hajoamisen viimeinen, toistaiseksi viimeinen ilmiö. Ja näin ollen myöskään Kremlistä ei lähdetä pois, jäädä eläkkeelle. Sieltä ei siirrytä johonkin miellyttävään toiseen virkaan, tai lähdetä suurlähettiläksi maailmalle. Sieltä lähdetään vain jalat edellä. Ja näin ollen siis se suuri kysymys on, että mitä tulee tapahtumaan. Ja me emme tiedä, mitä tulee tapahtumaan. On täysin selvää, että Ukraina ei tule antautumaan. Mutta yhtä lailla on selvää, että Putin ei muuta mielipidettänsä. Mä tässä lueskelin ja muistelin ja puhun sitten professori Kimmo Rentolan kanssa. Hänellä on kirjassaan Stalin Suomen kohtaloissa semmoinen lainaus Stalinin ja Britannian ulkoministerin Anthony Edenin keskustelusta Moskovassa sodan aikana, jossa Stalin oli tämmöisen stalinmaisen lyhyen tapaan todennut, että Hitler on nero. Mutta hän ei tiedä, koska lopettaa. Jolloin Anthony Eden oli kysynyt, että kuka tietää. Stalin sanoi, että minä tiedän. Ja näin ollen hän lopetti talvisodan. Hän lopetti Berliinin saaron, Länsi-Berliinin saaron sen jälkeen, kun Yhdysvallat oli murtanut sen ilmakuljetuksella. Khrushchev perääntyi Kuubassa, myöskin Berliinissä sitä ennen. Mutta minulle tulee mieleen Karle 12, joka on esimerkki henkilöstä, joka ei tiennyt milloin lopettaa. Jopa Pultavan jälkeen Pietari tarjosi Karolukselle sopimusta, rauhaa, neuvotteluja, mutta hän ei kuunnellut eikä ollut siihen valmis. Mä pelkään pahoin, että me olemme nyt näkemässä tilanteen, jossa Putin ei tiedä, koska lopettaa. Ja tässä on myöskin se, että hänen lopettaminen on hyvin lähellä sitä, että se on hänen loppunsa. Ja näin ollen mä pelkään pahoin, että tämä sota joudutaan ratkaisemaan taistelukentällä. Ja näin ollen se ei pääty huomenna. Eli tässä on hyvin vaarallisia tilanteita. Ja mikä tulee olemaan se tilanne Venäjällä, me emme tiedä. Vallan vaihtuminen Venäjällä tulee olemaan hyvin radikaali toimenpide. Ja sen kuuluisa Puškinin lause, että vallankumoukset, hän ei käytä sitä sanoa, kapinat Venäjällä ovat aina mielettömiä ja julmia. Mielettömiä julmia. Vespashadni i vespamjatni. Kiitos. Meillä mielestäni Suomen poliittisen historian tutkimuksessa, kuten laajemminkin läntisessä Neuvostoliiton sisäisen kehityksen tutkimuksessa, niin meillä on erityinen handicap-puute, ja hän on Otto-Ville Kuusinen. Eli Kuusisen rooli isänmaan petturina on hämärtänyt hyvin paljon sitä, kuinka merkittävä hänen vaikutuksensa oli toisen maailmansodan jälkeen Neuvostoliitossa. Hänen oppipoikansa oli Juri Andropov, joka oli Karjalassa 10 vuotta hänen kanssaan tekemisissä. Ja voidaan sanoa, että nykyinen Vladimir Vladimirovich Putin edustaa samaa kehityslinjaa, vaikka siinä on pieniä mutkia. Mutta tämä linja jatkuu. Ja mä pidän hyvin merkittävänä sitä, enkä ryhdy sitä laajemmin nyt perustelemaan, mutta siis tätä, että me emme tunne tavallaan sitä Venäjän sisäpolitiikan logiikkaa, mutta olen hyvin paljon samaa mieltä
sun lähettiläs Nyberin kanssa, että nyt tämä nykyinen tilanne on itse asiassa, me veri vuotaa nyt Neuvostoliiton romahtamisen jälkeen. Tässä sitä pyykkiä pestään. Mutta nyt me menemme viimeiseen teemaan ja toivon, että aikamme riittää. Mä olen ottanut vapauden hieman ylittää tämän ajan. Ja se kolmas teema on se, että mihin Venäjä meidän mielestämme tai tämän paneelin mielestä on menossa. Minkälainen Venäjä meille on tulossa, jos me ajatellaan nyt, että Venäjän perustuslain mukainen vaali käytäntö jatkuu ja siellä pidetään presidentinvaalit, eikä tässä enää käy niin kuin suurlähettiläs Nyberg ennakoi. Eli tapahtuisi jotakin aikaisemmin. Mutta jos nyt sitten kuitenkin tapahtuisi niin, että mentäisiin normaali prosessia, niin mitä te sanotte? Minkälainen Venäjä meillä on naapurina seuraavan 7 vuoden periodin valossa? Smutnaya vremya. No jos tässä saa aloittaa, niin ehkä yksi asia, joka on ollut tässä toistaiseksi kuitenkin nähtävissä tässä Venäjän hyökkäyksessä Ukrainaan on, että se nauttii jonkinlaista kansalaisten tukea. Tähän liittyy paljon tähän viisumikeskusteluun, että ensin puhuttiin siitä, että halutaan vaikuttaa Venäjän johtoon, sitten jotkut jopa rupesivat puhumaan siitä, että pitää vaihtaa Venäjän johtoa, nyt halutaan vaikuttaa Venäjän kansaan, koska se ajattelee tietyllä tavalla osoittaa tukea tälle sodalle. Ja kun kysytään, että kuinka paljon sitten näitä seurausvaikutuksia ollaan valmiita kärsimään, niin tämä on kiinnostava kysymys. Tietysti taloudessa nähtiin bruttokansantuotteen pudotus ehkä 50% 90-luvulla, ja nyt puhutaan muutamista prosenteista, että me ei vielä olla siinä talouskurimuksessa. Se tietysti voi olla edessä, mikä 90-luvun pahimpina vuosina Venäjällä oli, että ikään kuin se kyky varastoida hilloja kellariin ja olla omavarainen tiettyjen asioiden suhteen, se on tietysti olemassa, että se on ihmisten muistissa, mitä pula-aika tarkoittaa, ja se on Venäjällä kuitenkin aika lähellä menneisyydessä. Tuleeko tällaista reaktiota, joka Afganistanin tai Tsetsenian sodista syntyi, tämä äitien liike, jotka haluaa poikansa pois rintamalta. Sehän oli valtava venäläinen sosiaalinen liike, joka muutti tosiasiassa sodan ja sotatapahtumien kulkua. Kansalaisprotesti, kansalaisyhteiskunta lähti liikkeelle. Voi olla, että tulee ja vaikuttaa johonkin suuntaan Venäjän kehityksessä. Mutta tällä hetkellä minusta tämä tilanne on tavattoman arvaamaton ja kyllähän Krimiin aikaisemminkin jo liittyi monella venäläisillä tämmöisiä tuntemuksia. Muistan silloin, kun Neuvostoliitto hajosi, niin ihan tämmöiset demokraattisesti ajattelevat ihmiset Pietarissa tai Moskovassa sanoi, että Baltia saa mennä, ei se koskaan oikeastaan heille kuulunutkaan ja joku muukin saa mennä, mutta meidän Krimimme, niin se oli oikein siellä syvällä siinä kansallisessa tunteessa. Ja näillä kansallisilla tunteilla nyt pelataan erittäin voimakkaasti ja niillä se pelaaminen näyttää tuottavan tällaista tulosta. Mutta oikeastaan en pysty mitään muuta sanomaan tähän kuin ehkä semmoisen eurooppalaisen keskustelun. Me ollaan myöskin siinä semmoisessa kulminaatiopisteessä niin kuin nykyhallinnonkin kanssa, että meillä on hyvin voimakkaita ehdotuksia, Baltit, Puola, rajojen sulkemisajatuksia. Sitten kun keskustelee, no ei vain Saksaan, vaan Italiaan tai Espanjaan, Ranskaan, on joku tämmöinen mainstream, joka menee vielä tällaisessa ajatuksessa, että yhteistyö jossain kohdassa normalisoituu ja tapahtumat menevät näin. Mutta olen aika paljon Renen kanssa samaa mieltä siitä, että tästä on erittäin vaikea nähdä nyt ulospääsyä tästä konfliktista. On ollut itse asiassa kiinnostava puhua niille, jotka tätä rauhaa yrittävät tässä tilanteessa. Tietysti koko rauhan konsepti on nyt hankala. Olen puhunut
Turkin ulkoministeri Mevlut Cavusoglun kanssa, miten tätä viljaneuvottelua käytiin Istanbulissa ja mitä he yrittivät viime keväänä saada, miten he yrittivät saada Moskovaa ja Kiovaa yhteiseen pöytään. Olen puhunut kansainvälisen punaisen ristin kanssa, joka puhuu vielä eri osapuolille valitettavasti ikävistä aiheista, vangeista ja sotarikoksista ja kaikesta ikävästä, mitä sodan ympärillä tapahtuu. Mutta näitä on hyvin harvoja, näitä toimijoita, jotka tällä hetkellä tässä pystyisivät löytämään tähän ratkaisua. Ja silloin itse olen ajatellut, että tämmöinen pitkä, ehkä vähän matalamman tason konflikti, jonkinlainen jäätynyt konflikti, jossa kuitenkin väkivalta jatkuu pitkään, ehkä vuosia, on yksi mahdollisuus. Toinen sitten joku Golanin kukkuloiden ratkaisu, että on tulitauko, mutta ei ole rauhaa, ei ole mitään rauhan neuvotteluja. Ja sitten optimistisesti voisi ajatella, että tulisi rauhan neuvottelut, jossa Ukrainan oikeutetut vaatimukset sitten menisivät läpi ja Venäjä saataisiin niin heikkoon tilanteeseen, että se pystyisi, että se vaadittaisiin pysäyttämään hyökkäyssota ja vetäytymään alueita, jotka ovat ottaneet haltuunsa. Mutta näitä vaihtoehtoja tässä on pakko pohtia, mutta näistä ehkä se todennäköisesti on jonkinlainen pitkä konflikti tai jopa sitten jonkinlainen jäätynyt konflikti, joka voi kestää vuosia. Kiitos sitten René Nyberg ja sitten Anders. Mä jatkan tuosta, mihin ulkoministeri Haavisto lopetti. On ollut oikeastaan kaksi esimerkkiä siinä, jossa siis Moskova on kuunnellut. Ensimmäinen on viljanvienti ja siinä YK:n pääsihteerillä ja Turkilla on ollut merkittävä rooli. Siinä, se on ainoa asia, jossa Putin joutuu antamaan periksi. Toinen, jossa hän todennäköisesti joutuu antamaan periksi, on tämä ydinvoimala. Eli meillä on siis että siinä tulee niin kuin vastaan jotakin, sehän on mieletöntä, mitä siellä tehdään nyt sen ydinvoiman suhteen, mutta jos ajatellaan sitä, että mikä se Venäjä voi olla, niin mulla on yksi ainoa kiinnekohta, josta mä pidän kiinni ja jota mä pidän myöskin myönteisenä. Se on se, että Venäjä on markkinatalous. Nyt täytyy muistaa, että markkinatalous, siirtyminen markkinatalouteen jossain Virossa tai Puolassa, puhumattakaan Itä-Saksasta, oli jotakin ihan muuta kuin se oli Venäjällä. Ja tämä markkinatalouteen siirtymisen rajuus, kaikki se, mikä siihen liittyy, jopa semmoiset käsitteet, että yksityisomaisuutta ei Venäjä Neuvostoliitossa ollut, oli henkilökohtaista omaisuutta. Tämä on käsite, jota ei voi Suomessa selittää. Se yksityisomaisuus on se, mitä meillä on, ja henkilökohtainen omaisuus oli se, että sanottiin, että sulla on vaatteet, saatoit, sulla saattoi olla Dacia, sulla saattoi olla se Lada tai Mosse. Se oli sun henkilökohtaista omaisuutta. Mutta yksityisomaisuus, että saatoit omistaa, oli täysin tuntematon. Ja näin ollen siis se markkinatalouden siirtyminen. Mutta se täytyy sanoa myöskin Putinin Venäjästä, että Putinin Venäjällä ei ole yhtään voodoo-ekonomista, tällaisia huijari-ekonomisteja, jolla olisi jonkinlainen sananvalta siinä maassa, vaan päinvastoin koko tämä talouden eliitti, jonka Putin työnsi syrjään tehdessänsä sotaan lähtöpäätöksen, jota se ei kuunnellut, on länsimaisesti koulutettua ja erittäin tasokasta. Elvirana Biulina on näistä tunnetuin, eli Venäjän keskuspankin pääjohtaja, ja tämä on semmoinen infrastruktuuri, joka ei tule katoamaan. Eli näin ollen siis Venäjästä voi jotakin tulla vielä tämän ansiosta. Mutta minä kyllä pahasti pelkään, että tämä sota ei päädy mihinkään jäätyneeseen rauhaan, vaan se käydään loppuun asti. Ja se tulee kyllä aiheuttamaan ihan valtavia kouristuksia myöskin. Me tullaan tuntemaan se. Se tulee aiheuttamaan valtavia kouristuksia. Ja tämä mä korjaan nyt, kun mä sanoin väärin tuon Puskinin lauseman. Se on siis venäläinen kapina on mieletön ja armoton. Se on bespashadni besmisleni. Ministeri Andersson. Joo, mä en toista niitä asioita, mitä tässä on tullut esille jo, mutta siis lyhyt vastaus tähän kysymykseen olisi tietenkin, että en tiedä, mutta mä yritän nyt sanoa jotain muutakin. Jos tarkastelee sitä Venäjän sisäistä tilannetta nyt tämän sodan alkamisen jälkeen, niin kaikki nämä niin kuin meille tärkeät asiat, mikä tässä nyt on nostettu esille, tämä kansalaisyhteiskunnan rooli ja näin poispäin, niin kaikkihan on mennyt huonompaan suuntaan. Että nämä muutamat jäljellä olleet riippumattomat mediat on joutunut lopettamaan toimintaansa tai laittamaan se tauolle. On tiukennettu lainsäädäntöä suhteessa siihen, mitä saa puhua. Viimeisimmät Putinia kritisoineet tunnetummat henkilöt alkaa nyt olla vangittuna.
Et edelleen pidän tärkeänä, että mekin niinku muistetaan täällä ne niinku keinot, mitä meillä on tukeaksemme näitä toisin ajattelijoita ja näitä toimijoita, niin meidän pitää niitä käyttää. Täällä on esimerkiksi viisumikeskustelussa sellainen, mitä mun mielestä ei saa unohtaa siellä myöskään, että kaikki nämä nuoret toisin ajattelijat tai mediatoimijat ja muut, niin monet heistä ovat myös käyttäneet näitä turistiviisumeja liikkuakseen Eurooppaan, tavatakseen eurooppalaisia, liikkuakseen takaisin Venäjälle, koska mehän haluamme, että heillä on mahdollisuuksia palata. Että ei käy myöskään niin, että kaikki joutuu ikään kuin pakenemaan ja muuttamaan tänne sitten pysyvästi asumaan sen sijaan, että pystyisivät tekemään töitä sen yhteiskunnan muuttamiseksi siellä. Toinen tällainen ulottuvuus, minkä mun mielestä Eurooppa ei saa unohtaa, on se, mitä Euroopan ulkopuolella tapahtuu. Venäjä ja Kiina on pyrkinyt myöskin tätä omaa vaikutusvaltaansa lisäämään siis Afrikan mantereella aika voimakkaasti. Ja täällä käytiin vähän semmoista niin kuin ihmettelevää keskustelua siitä, että miksi useimmat Afrikan maat eivät ole ottaneet voimakkaammin kantaa tähän Ukrainan sotaan liittyen. Ja siellähän on myöskin käynnissä ikään kuin tämmöinen eri yhteiskuntajärjestysten niin kuin välinen ja eri arvojen välinen niin kuin taistelu, joka käydään rahalla ja investoineilla ja tämän kaltaisilla lupauksilla, josta Euroopan pitäisi olla kiinnostunut minusta ja myös miettimään sitä, että mitä Euroopalla on tarjottavaa, niin kuin mikä meidän rooli siinä on, että jos monissa maissa ehkä on pidetty niin kuin länttä tai Eurooppaa, niin kuin, on välillä ollut tämmöistä niin kuin kaksinaismoralismia tai muuta, niin jotenkin rakentaa sellaista suhdetta Euroopan ulkopuolella näihin eri maihin niin kuin tasavertaiseen kumppanuuteen liittyen, jossa me sitten voimme myöskin niin kuin estää tällaisen Venäjän vaikutusvallan ja tämän niin kuin ajattelumallin leviämistä sitten uusiin kolkkiin maapallon ympärillä. Tämä on erityisen tärkeää nyt, jos tulee tämän sodan seurauksena tulee nälänhätää eri maissa tai tämä globaali ruokahuolto tästä vielä heikkenee, jolloin varmasti sitten myöskin tarkkaillaan, että onko valmiutta niin kuin tehdä asioita, onko sitä globaalia solidaarisuutta ja niin kuin poliittista valmiutta sitten auttaa niitä ihmisiä ja maita, jotka sitä tulee tarvitsemaan. Lyhyesti, René. Erittäin mielenkiintoista ja aika tavalla yllättävä, että Venäjä ei ole sulkenut rajoja. Siis monet siis lähti paniikissa maasta ulos, koska he olettivat, että rajat sulkeutuu. Yksi. Kaksi. Hämmästyttävää, mikä ote Venäjän propagandalla on ranskan ja englanninkielisessä Afrikassa. Eli RT, jota meillä ei kukaan vitsi edes katsoa. Niin se on hämmästyttävää. Ajatellaan, että Saksa vetäytyy Malista. Kaikki saksalaiset, jotka sinne on lähetetty, nämä sotilaat, ne on varmaan opiskelleet ranskaa pärjätäksensä Malissa. Minkä takia, miten Ranska on menettänyt otteensa näistä maista? Ja nyt siellä on venäläisiä palkkasotuleita, tämä kuuluisa Wagner-jengi. Kiitoksia. Mä lyhyesti kommentoisin, että mielestäni Putinilla on erittäin vahva ote siitä omasta kotirintamasta. Ja mä en usko tähän oligarkkiteoriaan ihan sillä tavalla, koska Venäjällä ei ole tätä oikeusvaltiota, niin se korruptio, joka ryvettää tällä hetkellä Venäjän hallintoa ja yksityistaloutta, niin se siellä toimii tällainen mielivaltainen poliisijärjestys, ei oikeusvaltio. Ja siitä seuraa, että venäläisen yhteiskunnan sosiaalinen järjestys on meidän mittapuun mukaan, niin kuin täällä meitä kaikkia yhdistää tämä, että se on julma ja se on täysin hallitsematon, se on ylhäältä alas johdettu. Nyt meillä on vielä hetki aikaa ja mä tarjoan mahdollisuuden jollekin yhdelle tai kahdelle yleisökysymykselle. Pyydän, että järjestäjät antavat mikrofonin. Se on tuosta edestä. Kiitoksia. Alpo Juntunen, joka on Paasikivin seuran. Meneekö sä tuohon Alpo eteen, niin sä pääset. Siinä on se. Niin teet. Ja mä toivon, että kysymys on ytimekäs eikä luento ja vastaukset myös. Tämä Venäjän sotilaallinen puoli, että Venäjä on aina ollut sotilasmahti ja haluaa olla se, siihen ei puututtu tässä keskustelussa ollenkaan. Onko sinulla, René, tähän jotakin sanottavaa? Kiitos. No niin. Mä sanoin jo, että on hämmästyttävää, että Venäjän asevoimien ja sen kyberoperaatioiden ponnettomuus on ollut niin ilmeinen. Eli toisin sanoen, ne rahat on käytetty
varastettu. Ne rahat on käytetty muualle, on rakennettu strategisia ydinaseita, mutta siis varsinaisia asevoimia ei ole, joista on pidetty huolta. Mä oon samaa mieltä, se on aivan hämmästyttävä. Siinä edessä on. Esittele samalla itsesi. Tietysti. Hei kaikki, mä oon Kuivalaisen Maija, oon nuorten ilmastodelegaatti ja mä kiinnostaisi kuulla, että tietysti ensisijasta on rauhan saaminen, tämän Venäjän hirvittävän hyökkäyssodan loppuminen Ukrainaa kohtaan, mutta kuten ministeri Andersson mainitsi äsken tuossa tästä ilmastotyöstä, joka on meillä yksi suurimmista kriiseistä, mitä moderni ihminen on kohdannut, niin on tärkeää, että saataisiin suuri saastuttaja, niin kuin Venäjä onkin, niin se ilmastotyö ja yhteistyö tutkijoiden kanssa, erityisesti ikiroudan sulamiseen liittyen Siperiassa jatkumaan, niin kuinka te näette tämän niin kuin tulevaisuuden ja sen niin kuin työn jatkuvuuden myös niin kuin kenties rajat ylittävästi? Kiitos. Kiitos. Olisiko se Pekka Haavisto, ministeri? Ole hyvä. Tämä ikiroudan sulaminen itse asiassa oli se ilmiö ilmastonmuutoksesta, joka herätti venäläiset, ja se meni niin kuin talouden kautta, eli kun kaasu- ja öljyputket alkaa luhistua ja niiden perustat luhistua ja heidän rakenteensa alkaa hajota, kun ilmasto muuttuu, niin silloin se tuli todellista tästä ilmastonmuutoksesta. Ja kerroin tuossa, että tosiaan silloin 1,5 vuotta sitten, kun tapasin ulkoministeri Lavrovin Pietarissa, niin hän käytti paljon aikaa ilmastonmuutosasioihin ja kertoi juuri tästä, että poliitikot ovat yrittäneet vaikuttaa tutkijoihin, että ottakaa tämä nyt vakavasti, älkääkä ajatelko, että ilmastonmuutos on vaan hyvä Venäjälle. Ja vihdoin, kun tapahtui tämmöinen tavallaan katastrofi, öljyputkien murtumiset, niin tähän herättiin. Ja kaikissa olosuhteissa meidän on pakko tehdä jotakin myöskin Venäjän kanssa tulevaisuudessa näissä ilmastoasioissa. Tätä ei voida jättää heille vaan niin kuin, että he hautuu tämän asian kanssa. Ja tämä aika vie meitä vielä enemmän riippuvaiseksi fossiilisista polttoaineista. Nyt on varajärjestelmät otetaan käyttöön ja hiili otetaan käyttöön myöskin lännessä. Tämä on erittäin vaikea. Tämä vihreä transitio pitäisi saada nopeasti liikkeelle ja jollain tavalla, mikä ikinä onkaan Venäjän tuleva hallinto, niin se ympäristö pitäisi olla sillä agendalla meidänkin vuoksemme. Kiitoksia. Nyt kaikki näkevät tässä panelistit edessä, kello käy. Noin 50 sekunnin loppupuheenvuoro kullekin. Olisiko suurlähettiläs Nyberg avaamassa tämän? Kiitos. 50 sekuntia. Mä en näe valoa tunnelissa. Ja meidän pitää varautua siihen, että sota tulee kestämään. Ja meidän pitää varautua siihen, että sitten kun sodan lopputulos alkaa horjuttaa valtaa, niin Venäjällä voi tapahtua hyvin nopeita liikkeitä. En mä pelkään pahoin, että ne ei ole mitään rauhanomaisia mielenosoituksia, vaan mä pelkään pahoin, että me nähdään myöskin verenvuodatusta Venäjällä. Sitten ulkoministeri Haavisto. Me ei olla puhuttu täällä ydinaseista eikä kemiallisista aseista, mutta kun puhutaan tästä Suomen NATO-jäsenyydestä, niin ainakin yksi semmoinen ajatus itselläni on, että on uhkia, joita voidaan itse torjua ja joihin omat rahkeet riittää, mutta silloin kun mennään tämmöisiin todella vaarallisiin globaaleihin aseuhkiin, mainitan nyt sitten ydinaseet, kemialliset aseet ja muuta, niin on erittäin hyvä olla liittoutunut sellaisten voimien kanssa, joilla on myös sitten kättä pidempään erilaisiin tilanteisiin. Tämä on niin kuin kaikkein masentavin skenaario, mutta ehkä jos haluaa johonkin optimistiseen lopettaa, niin yhdyn täysin siihen, mitä René Nyberg sanoi, että YK:n pääsihteeri Guterres ensin koukkasi Afrikan kautta, että hoidetaan tätä vilja-asiaa niin, että saadaan Afrikan maiden tämä huoli, päällimmäinen huoli vähän sitä laannutettua, jolloin heidänkin kantansa toivottavasti muuttuu tuomitsevimmiksi sille, mitä Venäjä tekee Ukrainassa, ja sitten keskitytään pahimpiin ympäristöongelmiin, niin kuin Zaporizhzhian ydinvoimalan, ja näiden toimien kautta pyritään rakentamaan jotain minimiluottamusta tässä tilanteessa, että jos miettii, mitä rauhanprojektia voisi siellä parhaiten edistää, niin uskon, että tämä viljakuljetukset ja ydinvoima on juuri nyt sellaisia, joita pitää aktiivisesti tukea. Kiitos, ministeri Andersson. Joo, ei lisättävää näihin, että ehkä viimeisenä huomiona vielä, että kaiken tämän synkkyyden keskellä myös muistamme niitä rohkeita ihmisiä ja toimijoita siellä, jotka yrittävät saada loppua sodalle, jotka yrittävät tätä Putinin hallinnon keskellä myöskin edistää demokratiaa tai riippumatonta tiedonvälitystä. Et mä koen, että meillä on vastuu myös miettiä niin kun, ja käyttää kaikkia niitä työkaluja ja keinoja, mitä meillä on heidän tukeaksemme.
Ja aivan samaa mieltä Maijan kanssa myöskin tästä ilmasto- ja ympäristöyhteistyöstä, että mulle se kuuluu ikään kuin sellaisiin välttämättömiin asioihin, mitä meidän on kyettävä hoitamaan tästä tilanteesta riippumatta, koska aika ei ole meidän puolellamme siellä missään nimessä, että meillä ei ole aika odottaa. Kiitoksia. Omalta puoleltani toteaisin, että olen myös hyvin pessimisti ja toivoisin, että me Suomessa nyt tämän uuden paradigman syntymisen myötä pystyisimme avartamaan sitä omaa Venäjä-keskustelua monipuolisemmaksi ja ottamaan huomioon niitä kokemuksia, mitä meillä on muista Euroopan maista, varsinkin näistä Itä-Euroopan maista, jotka ovat joutuneet elämään Venäjän tai Neuvostoliiton hallinnon alla. Meillä on tällaista tietoa, mutta meidän ymmärryksemme tällaisen autoritaarisen ja totalitaarisen järjestelmän sosiaalisesta järjestyksestä, joka on olemassa, niin se on puutteellinen. Ja kun me huotamme huomioon, että Venäjä on luisumassa Kiinan syliin pahimmassa tapauksessa, niin siellä on toinen samanlainen tapaus. Joten edessä ovat vaikeat ajat, mutta me olemme tehneet suuria ratkaisuja tänä vuonna. Ja Turun Paasikivi-seuralle me esitämme parhaat kiitokset tällaisen keskustelutilaisuuden järjestämisestä, koska ihmiset tarvitsevat tietoa ja tässä suhteessa Paasikivi-seura on jälleen osoittanut merkittävän roolinsa myös tämän Eurooppa-foorumin yhtenä ohjelmajärjestäjänä. Kiitoksia kaikille panelisteille ja haluan toivottaa Helsinkiin lähteville panelisteille onnellista ja turvallista matkaa, kun olette lähdössä, ja samoin myös yleisölle. Kiitoksia, paneeli on päättynyt.